katsoa, jos Corolla lähti tulille. Muuten hyvä, mutta saakeli. Mä en saa ovia auki. Täytyy mennä joku avain metsästämään. Että päästään lyömään tämäkin vehje tulille. 4K, Toyota Voimaa. Tää on oikein DX-malli, kun on nuo kellomittaristot ja kaikki. Täällähän on jätetty tuo virtalukko siihen malliin, että siitä vaan starttaamaan. Käytetään tää väliaikainen bensatankki ensin. Ei sitä nyt varmaan täyteen kannata pistää, mutta jonkin verran ainakin. On kiinni. Bensakanisteri on paikallaan tyylikkäästi. Vähän on hörppyä pistetty tuonne kaasariin. Sitten mennään kattoon. Kattoon mitä tapahtuu. Vai tapahtuuko mitä? Joo, ei ole kaasu jumittunut niin kuin Lexuksessa. Hyvä, vapaalla. Miten raskas ryyppy saakeli. Sitten katsotaan. Äänetään avaimesta. Vau! Wow. Sitä lisää bensaa kaasari. Pojat, eiköhän se siitä lähde. Jos ei tässä nyt mitään. Tää ihmeempää sähköissä ole, niin kyllä se pitäisi lähteä. Kaikki tulpajohdot on paikallaan ja sillain. Saatana sillä nyt on. Lupasin äsken. Sain vähän lisää bensaa kaasari. Kyllä se siitä. Nyt se vähän jo hörähti. Lähden nyt, saakeli.
lupailee. Lähde nyt. Saatana. Pitäisikö pistää vähän kaasaria bensaa? Ei, mä koitan nyt ensin. No. Uudestaan. Näin. Kaasarit on varmaan bensa loppu. Mulla näköjään. On se tuotakin imennyt jo. Ei oo kauheesti enää bensaa, kun loppu tää mun letkun vara. Auton melutaso on aivan liian korkea. Eikä teidän koralla te ole edes katsosta. No. Tahtuuko siellä nyt tuuma? Vai mitä? Sano nyt. Mitä se nyt tekee? Kun päällä. Odotetaan hetken aikaa. Jos se on kastellut tulpa, odotetaan hetken aikaa.